Kiitoksia. Ja keskustelun aikana tietysti sitten myös virkamieskunta tarvittaessa vastaa ja täydentää yksityiskohdissa. Menemme ryhmäpuheenvuoroihin ja ensimmäisenä sosiaalidemokraattinen valtuustoryhmän valtuutettu Henry. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Olen monena vuonna tässä samassa tilaisuudessa ja samaan vuoden aikaan puhunut siitä, miten synkältä talous näyttää. No, voi sanoa, että tässä tilanteessa talous ei nyt ole olennaisesti kääntynyt, mutta se mikä on muuttunut on, että Varkauden kaupungissa on vihdoin päästy todellisiin toimenpiteisiin talouden tasapainottamiseksi. Kaupunginhallituksen asettama työryhmä on käsitellyt talouden tasapainottamista ja meillä on myöskin yhteistoimintaneuvottelut käynnissä. Tähän liittyen talousarviokirjassa onkin 1,4 miljoonaa euroa henkilöstösäästöjä, joita ei ole kohdennettu ja joiden päätöksen aika tulee vasta sen jälkeen, kun yhteistoimintaneuvottelut päättyvät. Tämä 1,4 miljoonaa euroa, joka nyt päätetään könttäsummana, aiheuttaa kuitenkin varmasti niin isoja vaikutuksia kaupungin toimintaan, että se on syytä tuoda kaupunginvaltuustolle tiedoksi, jotta tiedämme mitä vaikutuksia sillä on, vähintään tiedoksi antona. Tämä talousarvion valmistelu on sujunut mielestäni hyvin sujuvasti. Ehkä voisi sanoa, että kaupunginhallitus asetti varsin tiukan raamin lautakunnille ja sitten sen jälkeen vähän ölläsi otetta, mutta täytyy sanoa sillä tavalla kipeimmistä ongelmista, jotka keskustelu herättivät, päästiin ratkaisuun. Tässä valmistelussa sosiaalidemokraattinen valtuustoryhmä ei ole tekemässä yhtään varsinaista esitystä tähän talousarviokirjaan ja en muista milloin viimeksi näin on tapahtunut. Sekin kertoo tästä kaupunginhallituksen hyvästä valmistelusta. Myöskin valtuustoryhmien välillä on käyty yhteydenpitoa avoimesti. Olemme käyneet lävitse omia ja toisten esityksiä ja tämä on minusta ihan hyvä menettelytapa. Olisi aikaisemminkin voinut tehdä sen yhtä hyvin kuin nyt. Joissain isoissa kunnissa tai kaupungissahan tehdään ihan tämmöinen budjettisopu, joka tarkoittaa sitä, että ryhmät kokoontuvat ennen valtuustoa sopimaan budjetin sisällöstä ja budjettivaltuustossa sitten kyllä puhutaan, mutta ei tehdä mitään esityksiä. En tiedä, toimisiko se täällä Varkaudessa. Sehän tarkoittaa sitä, että nämä esitykset pitäisi olla hyvissä ajoin tiedossa ja sitten kaikkien tulisi sitoutua siihen, että valtuustossa ei sitten enää uusia esityksiä tulisi. Mutta ajatuksena tämäkin tässä puheeseen. Ryhmää puhututtivat tässä varsinaisessa toiminnassa muutamat asiat, joita tässä referoin. Varahenkilöstön ja sijaisuuksien toimimisessa on ollut muutoksia viime aikoina ja tämä vaikuttaa olevan asia, johon pitää edelleen kiinnittää huomiota. On tärkeää, että tämä systeemi toimii toisaalta järjestelmällisesti, mutta toisaalta riittävän joustavasti. Terveydenhuollossa, peruspalvelussa terveydenhuollossa on todettu myönteisesti tämä akuuttipalvelujen hyvä saatavuus, joskin sitten vastaanottotoiminnassa voisi olla vielä palvelupuutteita. Tähän talouden muutokseen vaikuttaa se, että erikoissairaanhoidon kustannukset tuntuvat nyt viimeinkin olevan saatu hallintaan. On niin monta kertaa puhuttu siitä, että erikoissairaanhoidon laskut tulevat kuin yllätyksenä, mutta nyt vaikuttaa, että omilla toimilla ja yhteistyöllä ollaan saatu myöskin sairaanhoitopiirin laskut, kuten sanottu, hallintaan. Jalkautuva mielenterveystyö on uudistunut. Se on myöskin koettu hyvänä asiana ryhmässämme. Ja varmaan vuosittainen puheenaihe on ollut katujen heikko kunto. Tämä nyt on asia, joka on ollut pitkään esillä, mutta ymmärrettävästi rahavarojen puutteessa tämä asia on edelleen puheessa varmaan vuodenkin päästä. Tämän vuoden talousarviokäsittelyssä ryhmämme kävi myöskin läpi näiden kaupungin yhtiöiden tavoitteet. Joskus on käynyt silläkin tavalla, että nämä kaupungin yhtiöt on vähän niin kuin jäänyt
tai sanotaan pienemmälle huomiolle, kun ne on siinä kirjan lopussa, mutta nyt sitten käsiteltiin ne siinä ensimmäisten joukossa. Mitään muutoksia niihin ei ole tulossa tai esityksiä meiltä, kuten sanoin, mutta korostasin, että valtuusto asettaa myöskin tavoitteita kaupungin yhtiöille. On hyvä, että kaupunki ensi vuonna laatii omistajapolitiikan, jossa se tarkemmin määrittelee kunkin kaupungin yhtiön tai omistuksen kohdalla, että mikä sen kaupungin omistuksen rooli on siinä yhtiössä ja mitä tavoitteita siinä on. Tämä tavoitteiden asettaminen vaatii myöskin vuorovaikutusta kaupungin yhtiöiden kanssa ja vuosittaiset keskustelut kaupungin yhtiöiden hallitusten ja kaupunginhallituksen tai kaupunginhallituksen määräämän toimikunnan välillä olisivat perusteltuja. Näillä sanoin jätän tämän areenan muiden ryhmien käyttöön. Haluan omalta osaltani ja ryhmäni puolesta toivottaa kaikille valtuutetulle ja kaupungin työntekijöille ja muillekin oikein rauhallista joulua ja hyvää uutta vuotta. Kiitoksia ja seuraavana kokoomuksen valtuustoryhmä valtuutettu Kati Hynninen. Arvoisa puheenjohtaja, kaupunginjohtaja, virkamiehet, hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat. Vuosi sitten talousarviota läpikäydessämme tiesimme, että tuleva vuosi on taloudellisesti haastava. Haasteita on luvassa myös vuonna 2015. Menneiden vuosien alijäämien kattaminen edellyttää ylijäämäistä budjettia. Vuoden 2015 talousarvioesitys osoittaa ylijäämää 1,9 miljoonaa euroa. Ei helppo haaste läpivietäväksi aikana, jolloin verotulojen kasvuvauhti on hidasta, kaupungin väestömäärän ennustetaan vähenevän ja väestöllinen huoltosuhde kasvaa kiihtyvällä tahdilla. Samaan aikaan talouden tervehtymisen kanssa haluamme kantaa vastuun kaupunkilaisten palveluista ja hyvinvoinnista. Päätöksentekijöinä olemme kaupunkilaisten valtuuttamina päättämässä kaikkia varkautelaisia koskevista asioista, muun muassa perheiden palveluista, koulujen tuntimäärien säilymisestä, pikkuoppilaiden koulukuljetusetuudesta, harjoitusjäähallin kohtalosta, teatterin tuesta, elinkeinoelämän kehityksestä. Listaa voisi jatkaa vaikka loputtomiin. Korkea työttömyys, verotulojen heikko kehitys ja kasvavat menot ovat yhtälö, jonka ratkaiseminen vaatii todellista ennakkoluulottomuutta ja rakenteellisia muutoksia sekä toimintaprosessien kehittämistä siten, että menojen kasvamista voidaan hillitä. Vuonna 2013 hyväksyttyä kaupunkistrategiaa hyväksyessämme kokoomuksen valtuustoryhmä piti tärkeänä, että lähtökohtana päätöksenteolle ovat kuntalaiset ja heille tuotetut palvelut. Tämä on edelleen se lähtökohta, mihin päätösten tulee nojautua. Nyt hyväksyttävässä talousarviossa on jo nähtävissä rohkeita rakenteellisia muutoksia. Perusturvan puolella toiminnan painopistealueeksi on nostettu hoivan ja palveluasumisen toimintamuotojen kehittäminen, kotihoidon kehittäminen ja henkilöstön kokonaisvaltainen ja tehokas käyttö, joilla pyritään turvaamaan ikääntyneiden kuntalaisten oikeanlaiset palvelut. Muutosten on laskettu tuovan toivottuja säästöjä. Myös sivistystoimi luo uusia toimintamalleja etsiessään yhdessä jääurheiluseurojen kanssa 100 000 euron säästöjä jääurheilukeskuksen toiminnan tehostamiseksi. Puheenjohtaja, talousarviokirjassa on kuntataloutemme taloudelliset näkymät ja tunnusluvut esitetty kattavasti. Haasteista huolimatta talousarvion lopputulosta voidaan pitää varsin hyvänä kokonaisuutena. Kokoomuksen valtuustoryhmä haluaa edellisen vuoden tavoin painottaa sitä, että ennaltaehkäisevien työn ja toimenpiteiden merkitys muistetaan toimialoilla toimintaprosessien kehittämisessä. Erityisesti on huolehdittava lasten, nuorten ja perheiden hyvinvoinnista sekä heidän tarvitsemistaan tukitoimenpiteistä. Nyt hyväksyttävässä talousarviossa tähän vastataan lastensuojelun henkilöresurssien vahvistamisella 3 henkilöllä sekä lasten ja nuorten ja perheiden palveluiden kehittämissuunnitelmalla poikkihallinnollisesti, tavoitteena perhekeskus. Tämä on hyvä esimerkki siitä, että palveluja ja toimintoja uudelleen organisoimalla saadaan varmasti asiakkaan näkökulmasta toimivampi ja tehokkaampi palveluratkaisu, joka tuottaa kaupungille myös säästöjä. Olemme sivistyspuolueena vahvasti koulutuksen satsaamisen kannalla ja tästä syystä erityisen tyytyväisiä, että taito- ja taideaineita ei alkuperäissuunnitelman mukaan leikattu. Kokoomus haluaa olla varmistamassa ja tukemassa koulujen toimintaedellytyksiä tulevaisuudessakin. Suurimmat menojen hillitsemispaineet kohdistuvat varmasti edelleenkin sosiaali- ja terveyspalveluihin. Tämä vuosi on osoittanut, että omalla toiminnalla ja siinä tehdyillä muutoksilla on vaikutusta kustannuksiin. Myös niin erikoissairaanhoidon kustannuksiin, joiden olemme aikaisempina vuosina todenneet olevan jopa ulottumattomissamme.
Kokoomuksen valtuustoryhmä on edellisen vuoden tapaan huolissaan, miten sosiaali- ja terveystoimi tulee täyttämään sille talousarvioesityksessä asetetut toimintatavan muutokset ja pysyykö se sille annetussa talousraamissa. Kokoomus haluaa myös osaltaan olla tukemassa virkamiehiä työssä, jota he hartiavoimin tekevät asioiden kehittämiseksi. Jokaisen toimialan on kannettava vastuu talouden tasapainottamisesta ja pysyttävä valtuuston hyväksymässä talousarviossa. Kokoomus haluaa nostaa esiin lukuina huolestuttavan suuren lainakannan. Kaupunginnan lainaa 2 359 € per asukas ja konsernilaina lähes jopa 7 500 € asukasta kohden. Kokoomuksen valtuustoryhmän näkemyksen mukaan lainamäärän kasvu on hillittävä pitämällä investointitasoa matalana. Vuoden 2015 talousarvio pitää sisällään henkilöstömenojen 1,4 miljoonan euron leikkauksen. Tämä leikkaus osoittaa, että kaupungin talouden tasapainon saaminen vaatii kovia päätöksiä, joihin varmasti kukaan ei hymyssä suin ryhdy. Yhteistoimintaneuvottelut on vielä kesken, mutta näkemyksemme on, että ilman rakenteellisia ratkaisuja ja toimintojen lakkauttamista tai ulkoistamista ei asetettua tavoitetta saavuteta. Puheenjohtaja, tulopohjan vahvistamiseksi Varkaus tarvitsee tulevaisuudessa uusia työpaikkoja. Kaupunkikehityksen yhdeksi painopistealueeksi onkin kirjattu työpaikkojen kokonaismäärän lisääminen ja elinkeinorakenteen monipuolistaminen. Uusista työpaikoista puhuttaessa katseet ja odotukset on aina käännetty Navitas-kehitykseen. Elinkeinoyhtiön suuntaan on kohdistunut viime vuosina voimallista kritiikkiä, osittain varmaan aiheestakin. Nyt kurssia on korjattu ja uuden toimitusjohtajan harteille on kasattu odotuksia varmaan vähintäänkin riittämiin. Kokoomuksen valtuustoryhmä haluaa omalta osaltaan olla myötävaikuttamassa elinkeinorakenteen kehittymisessä ja yritysten elinolosuhteiden parantamisessa. Talouden haasteet vaan näkyvät täälläkin. Navitas-kehityksen toimintaan on osoitettu määrärahan määrää sen, että jatkossakin yhtiön toiminta keskittyy hankkeisiin. Uskomme, että hankkeidenkin kautta toimintaan saadaan vaikuttavuutta, mutta kaupunkimme elinkeinoelämän puolesta voisi toivoa, että aina toimintaa ei tarvitsisi miettiä hankekärki edellä. Kaupunkikehityksen nimissä kokoomuksen ryhmässä halutaan aidosti kuunnella elinkeinoelämän toimijoiden tarpeita ja suhtaudutaan positiivisesti selvityksiin ja yhteistyökuvioiden kehittämiseen lentoliikenteen jatkumiseksi Varkauden kentältä. Kokoomuksen valtuustoryhmä haluaa nähdä talouden tasapainottamisen positiivisena satsauksena tulevaan. Kotikaupunkimme tulevaisuuden kannalta talouden saattaminen tasapainoon vuoden 2016 loppuun mennessä on kova, mutta välttämätön ja täysin saavutettavissa oleva tavoite. Tulevat muutokset sote-ratkaisuineen ja uudistuva kuntarakenne tuovat asioihin lisäkertoimia ja uusia ulottuvuuksia, mutta myllerryksen keskellä meidän kannattaa panostaa omien asioiden kuntoon saamiseksi sekä avoimeen yhteistyöhön naapurikuntien kanssa. Kuluva vuosi on tuonut Varkauteen positiivistakin virettä. Jätteen polttolaitoksen rakennustyöt Riikinnevalla ovat hyvässä vauhdissa ja varovastikin lausuttuna kaupunkimme isojen teollisuusyritysten uutiset ovat olleet kuluneena vuonna positiivissävyisiä. Stora Enson investoinnit varmistavat uhkakuvista huolimatta meille hyvin perinteikkään ja merkittävän alan säilymisen Varkaudessa ja luo osaltaan positiivista uskoa tulevaisuuteen kaikille varkautelaisille. Uskotaan, että nämä hyvät uutiset jatkuvat ja myötätuulta olisi luvassa myös vuonna 2015. Myös valtion harkinnanvaraisen tuen vaikutus on positiivinen talousarvioon. Sen turvin on talousarvion 2015 rakentaminen ollut hieman joustavampaa. Arvoisa puheenjohtaja, talousarviokäsittelyssä valtuusto päättää siitä, miten ohjaamme yhä niukkenevat eurot ja mihin haluamme niillä vaikuttaa. Kaupunginhallitus on hyväksynyt meille nyt käsittelyssä olevan talousarvioesityksen. Päätöksenteossa kyse on yhteistyöstä kuntalaisten asioiden hoitamiseksi. Vastuullinen päättäjä osaa tehdä myös vaikeita päätöksiä ja kompromisseja. Tänään ja tulevaisuudessa vaaditaan vahvaa yhteistyötä laajalla rintamalla päättäjien, virkamiesten, kaupungin henkilöstön ja kaikkien kuntalaisten kanssa. Hyvät ystävät, näin lopuksi haluan kokoomuksen valtuustoryhmän puolesta kiittää hyvästä yhteistyöstä kaupunginjohtajaa, virkamiehiä ja koko henkilöstöä sekä muiden valtuustoryhmän jäseniä. Rauhallista joulun aikaa kaikille. Seuraavana kristillisdemokraattien valtuustoryhmän valtuutettu Esa Tuominen. Arvoisa puheenjohtaja, virkamiehet, lehdistön edustajat ja lehteriväki ja hyvät valtuutetut. Olemme hyväksymässä ensi vuodelle budjettia ja toimintaa tänä vaikeana aikana, jolloin työttömyys kasvaa vielä monilla sektoreilla. Nyt tämän laman kolmas vaihe näkyy karvaasti erityisesti palveluja tuottavilla sektoreilla. Tämä näkyy koko maakunnan alueella niin valtion kuin kunnallisella puolella. Näillä ei ole voimassa 5 vuoden suojasääntöä
ne tulee käytännössä hyvin tiukan tarkastelun kohteeksi. Mutta yksityisellä puolella tällainen suojasääntö on ollut jo pitkään pois. Jokainen kunta leikkaa juuri niitä palveluja, joita ei ole niille pakolla määritelty tehtäväksi. Verotulot kun eivät riitä. Kun nyt lyömme lukkoon ensi vuoden toiminnalle määrärahoja, on hyvä muistaa erään suurmiehen sanat. Myös tuolloin elettiin vaikeita aikoja. Liittoutuneet miettivät silloin, mistä leikataan. Winston Churchillin neuvonantajat ja parlamentin jäsenet halusivat leikata kulttuurista ja sivistystoimista. Winston sikaria poltele totesi retorisesti, jos me leikkaamme nyt kulttuurista, niin mitä me sitten enää puolustamme. Syksyn aikana kuultiin Syrjäkorvalla tietoja siitä, oltiin luopumassa taito- ja taideaineista. Osa tästä joukosta on ollut valmis ajamaan alas teatterin, koska eihän siellä käy kuin ulkopaikkakuntalaisia mummoja. Kysytin teiltä, kuinka moni on ollut katsomassa vaikka musiikkiluokkien joulukonserttia. Mikä ilo onkaan nähtävillä sekä niissä lapsissa tai niissä iso vanhemmissa, jotka saavat edes pienen taidenautinnon kerran vuodessa. Oletteko koskaan kysyneet niiltä mummoilta ja papoilta, jotka käyvät teatterissa, miksi he sinne palaavat vuosittain katsomaan ja nauttimaan? Samalla siinä he varmasti saavat toisiltaan vertaistukea. Mietitäänkö tuota laskuharjoituksella? Sivistystoimen, peruskoulun, taideaineiden, musiikkiluokkien niin sanottu ylimääräinen kustannus ja teatterin saama kaupunkiavustus on käytännössä yhteensä noin 600 000 euroa. Yksi palvelukeskuksen 25 hengen osaston pyörittäminen on yli kaksinkertainen, lähes kolminkertainen summa vuodessa. Aina tietysti voidaan laittaa vastakkain asioita, halutaanko tuottaa niitä pieniä ilohetkiä yli 5 000 yli-ikäiselle ihmiselle, jotka ovat vuosittain näissä taide- ja kulttuuritapahtumissa kohtuullisella maksulla mukana. Samalla saadaan näiden ikäihmisten masentuneisuuden hoidon tarvetta hieman siirrettyä eteenpäin. Eikö se itse asiassa ole juuri sitä ennakoivaa sosiaalityötä? Jos Winston oli aikanaan aikaansa edellä, niin onneksi pääosa hallituksesta on nähnyt myös sivistystoimen ja kulttuurin tässä kaupungissa tärkeäksi. Hyvin pienellä panoksella on mahdollisuus säilyttää jonkinlainen ilo tämän apatian keskellä tässä kaupungissa. Hyvät valtuutetut, moni teistä on katsonut kulttielokuvan Syvä joki. Varmaan usea teistä muistaa sen kohtauksen, jossa eristäytyneen kylän nuori mies aloitti panjollaan käydä kisaa kitaristi Revin kanssa. Väitän, että moni teistä muistaa, minkä ilon se toi tuolle muuton vajavaiselle nuorelle miehelle. Nyt on puhuttu jo kulttuurista ihan yllin kyllin. Muutama kohta nousi esille talousarvion teksteistä. Meillä on aina strategian mukaan määritelty vaikka minkälaisia mittareita ja niille toimenpiteitä. Esimerkiksi tuolla kohdassa lisätään Keski-Savon alueelle vetovoimaa ja kilpailukykyä. Toimenpiteeksi on laaditaan vetovoimaohjelma. Me olemme mielestämme olleet tätä vetovoimaa korostamassa jo vuoden 2009 talousarviossa. Mihinkähän tuo vetovoima on oikein unohtunut tässä välillä. Myöhemmin siellä myöskin on kuntakokeilu testaa ja viimeistelee
vuonna 2004 kehitetyn toimintamallin paikallisten yhteisyritysten kanssa. Jos meillä on ollut toimintamalli jo vuodesta 2004, niin kovin vähän sitä on käytetty, koska nuorisotyöttömyyttä ei ole juurikaan saatu pudotettua. Edelleen myöhemmin kerrotaan, saumaton yhteistyö Navitas-kehityksen kanssa on tärkeää. Ja myöhemmin puhutaan seudullisesta elinvoimaohjelmasta. Nämä ovat hyviä esimerkkejä siitä, mitä me aina vuosittain hyväksymme tuonne liturgiaosaan. Kovin usein ne jäävät vain sanahelinäksi. Itse varsinainen toiminta unohtuu siihen liturgiavaiheeseen ja toiminta jatkuu kuten ennen. Tässä yhteydessä kyllä haluan kiittää Navitas-kehitystä. Se on aidosti koonnut tämän seudun PK-yrityksiä koulutukseen saamaan oppeja siitä, kuinka voidaan toimintaa tehostaa tapoja muuttamalla. Samanlaista oppimista tarvitaan yli hallintokuntien. Vuosien ajan on ollut meillä vireillä sote-puolella prosessin ja palvelujen tuotteistaminen ja ajan tasalle saattaminen. Se aloitettiin jo vuonna 2010, mutta kovin pienin askelin se on edennyt. Vanhasta pois oppiminen on ihmiselle se vaikein tapa oppia uutta. Tulevaisuudessa meillä vaan on jokavuotinen ongelma, määrärahojen riittämättömyys. Silloin on katsottava, miten pitää tehdä toisin, vaikkapa tuolla kotihoidon puolella. Varmasti myös tulee eteen tilanteita, että valtuutetulle ei ole juurikaan kerrottu tuosta sote-uudistuksesta, kun siitä ilmeisesti kovin moni muukaan ei vielä tiedä mitään. Mitä lisäkustannuksia lähtee juoksemaan, kun sote-uudistus saa niin sanotusti siivet alleen? Voin vain kuvitella, kun sairaanhoitopiirin kiinteistöt yhtiöitetään ja vuokratulovaatimukset kaadetaan suoraan palvelun ostajalle. Tulemme maksamaan uudelleen tuon Kyssin rakennuksen 160 miljoonaa. Vielä lopuksi muutama sana tästä kaupunkikehityksestä. Joudenlahden alueelle on saatu juuri puusto pois ja varmaan jo uusio käytetty 2 tai 3 kertaan. Moni odottaa nyt vaikka millaista vetovoimakeskusta, kuten kasinoa tai kauppakeskusta tuolle vapaalle tontille. Onhan moni Bondin elokuvan juoni rakennettu menestyksekkäästi kasinon ympärille, mutta tuskinpa tuota Casino Royalia siihen vuosiin vielä saadaan. Toisaalta voi olla järkevää, että tontilla kannattaa vielä muutamat vatut poimia ja jopa saunaviihdet taittaa. Tuon kaavan kanssa tuskin kannattaa kovin paljon kiirehtiä, kun sinne ei ole tulossa niitä vetovoimaisia operaattoreita. Näin kuitenkin kaupungin strategisen kaavoituksen avaimeksi aukoa ovia vaikkapa nyt sille datacentterille, jos niitä nyt jossakin vaiheessa vielä syrjäkylille ollaan tuomassa. Ilman voimassa olevaa kaavaa sitä ei varmasti tule. Hyvät valtuutetut, vaikka jokin saattaa puheeni perusteella luulla periksi antamisesta, toisin kuin Serifit Bullard tuossa Syväjoki-elokuvan loppukohtauksessa sanoi, saisinpa saattaa tämän kaupungin rauhassa hautaan. En nyt näin ihan näin, vaikka realisti olenkin. Torstaina me näemme kuntarakenneselvityksen tuloksen, joka ei varmasti meidän mieltä ylennä. Kun kätket sydämeeni vielä tuon kokonaismenobudjettikehyksen ja sen ison lainapotin, niin ei voi muuta kuin ihmetellä, miten tästä selvitään. Naapurikuntien kanssa on välttämätöntä tehdä yhteistyötä
jotta tällä seudulla on vielä menestymisen mahdollisuuksia. On myös oltava järkevä. Jos järkevän yhteisen etenemisen ehdot eivät torstain kuntaselvityksen jälkeen täyty, on oltava avarakatseinen ja avattava keskustelut vaikka kuntayhteistyöstä Kuopion suuntaan. Ilaksen haluan kertoa, KD-ryhmä ei tule tekemään isoja muutosesityksiä. Hyvää joulun aikaa kaikille. Ja Vasemmistoliiton valtuustoryhmä Lahtisen. Noin. Hyvät valtuutetut, virkamiehet, arvoisa lehtoriyleisö ja lehdistö. Me Vasemmistoliitossa nähtiin tämä asia ja tuleva tilanne vähän positiivisempana asiana, mitä nyt on kuultu. Tämä Varkauden lähitulevaisuus näyttää vuosi valoisalta työpaikkojen säilymisen ja uusien syntymisen johdosta. Ensinnäkin Stora Enson kartonkitehdas, investointi turvaa tehtaan säilymisen täällä ainakin parikymmentä vuotta eteenpäin. Sen rakentamisaikaisen työllisyysvaikutukset on useita satoja työntekijöitä, parhaimmillaan lähes 1000 työntekijää on täällä töissä siinä alueella, näin meille kerrottiin. Lisäksi puuhankinta tehtaan valmistumisen myötä työllistää 100-200 henkeä. Kasvava kuusikauppa tuo alueelle rahaa kulutukseen, mikä luo palvelualueelle lisää työtä. Lähes samaan aikaan Liikenvoima- ja Ekovoimalaitoksen työt ovat kiivaimmillaan. Sen rakennusaikainen työllistymisvaikutus on yli 100 miestyövuotta, puhuttiin jopa 200. Tämä positiivinen tilanne luo varmasti palvelualueille uutta työtä ja lisää rahankiertoa sekä kaupungimme verotuloja. Valitettavaa on, että tämä positiivisuus ei näy meidän talousarviossa. Tuloveron kasvuennuste perustuu vain 0,25% kaupunkilaisilta perittävään veronkorotukseen. Tätä nollakasvua perustellaan varovaisuudella tulojen kehityksen osalta. Nostin asian esille kaupunginhallituksen käsittelyssä, mutta siellä jää yksi. Haluttiin, että verotulon kasvun on oltava positiivinen yllätys, kun vuonna 2016 ynnätään vuoden 2015 tilinpäätöstä. Silloin en tehnyt muutosesitystä, mutta tänään on tilanne toinen. Tulen esittämään, että tuloverojen arviota korotetaan 200 000 eurolla ja sama summa lisätään kaupungin työllisyysmäärärahaan. Hyvät valtuutetut, työllisyyden hoidolla on merkitystä ihmisten hyvinvointiin ja kaupunkimme talouteen. Se parantaa työllistettyjen taloudellista asemaa, lisää hyvinvointia, se vähentää kaupunkimme toimeentulomenoja ja Kela-korvausten määrää. Se näkyy parempana tuloksena sosiaali- ja terveyspuolen tilinpäätöksessä. Nyt tulevat muutokset työmarkkinatukeen tuen kuntamaksuissa tuo lisähaasteita kaupungimme talousarvioon. Sehän kuultiin kaupunginjohtajalta juuri äsken. Työllisyystoimenpiteitä lisätään oman työpajatoiminnan myötä. Siinä onnistuminen on kovan haasteen edessä. Lisäksi työllistämisen varattuja määrärahoja kasvatetaan, jotta saadaan pidettyä palkkatukityöllistäminen nykyisellä tasolla. Tästä huolimatta Kela-korvausten menot kasvavat ensi vuonna arviolta 600 000 euroa. Se on iso summa. Työllistymisen määrän kasvattaminen onkin tässä vaiheessa ehdottoman tärkeää ja taloudellisesti järkevää. Siitä hyötyisivät pitkäaikaistyöttömät, heidän työllä ansaittu sosiaaliturva paranisi. Samoin kaupungin kävisi kulujen kasvun sijaan verotulojen määrä kasvasi entisestään. Esteenä tietenkin on meidän työkohteiden vähyys ja kaupungin omat henkilöstösäästöjen toimenpiteet. Onkin käsittämätöntä, miten tähän on ajauduttu aikana, jolloin työllisten määrän kasvulla saadaan hyvinvointi kasvua. Se tuottaa kulutusta, kulutus luo lisää työtä sekä verotuloja.
Siksi näemme vasemmistossa tärkeäksi, että työllisyysmäärärahoja kasvatetaan esittämällä summalla. Henkilöstösäästöjen osalta olemme tarkastelleet henkilöstömuutoksia eläköitymisen kautta. Tilinpäätösluvusta ajalla 2009-2013 ja kuntien eläkevakuutuksen ennusteista vuosille 2014-2016 käy ilmi, että tänä aikana on eläköitynyt 205 ja eläköityy 158 työntekijää. Tämä tekee yhteensä 363 työntekijää. Se on iso määrä henkilöstömäärässä. Tämä keskimääräisenä palkkasummana tekee noin 15 miljoonaa euroa. Siis missä on ollut se suunnitelmallisuus ja rakenteisiin puuttuminen, riittävä puuttuminen, jotta näistä on saatu säästöä aikaa. Jos esimerkiksi puolet näistä työpaikoista olisi jätetty täyttämättä, mikä on ollut useina vuosina tavoitteena, niin henkilöstökulujen säästö olisi vuoden 2016 lopussa 7,5 miljoonaa euroa, siis pysyvä säästö. Näihin lukuihin peilaten nyt henkilöstömenoihin kohdistettavat 1,4 miljoonan euron säästötavoitteet tuntuvat kohtuuttomilta. Lisäksi kohtuuttomaksi säästötavoitteen tekee se, että suuri osa kaupungin henkilöstöstä on tämän säästötavoitteen ulkopuolella. Siis mihin nyt on jäänyt kauan arvossa pidetty ajatus sopimuksi ja sopimuksenkin allekirjoitettu koko kaupungin henkilöstön tasapuolinen kohtelu. Nyt kaupungin työntekijän eläkkeelle lähtemistä ollaan vauhdittamassa. Haluaisimmekin kuulla henkilöstöjohtajalta asiasta hieman tarkemmin. Kenelle kirjat on lähetetty ja mitkä ovat kriteerit? Olemme kuulleet kiertotietä myöten, että kirjelmöinti on koskenut noin 190 työntekijää. Ovatko he kaikki tasa-arvoisessa asemassa eläkkeelle lähdön suhteen? Onko kaupungilla tarkoitus taas maksaa näitä ennenaikaisia eläkkeitä, kun käsittääksemme entisetkin ostoeläkkeet on vielä maksettu? Vai jääkö eläkkeen vaje työntekijän piikkiin? Erittäin olta tuntuu tällainen ratkaisu, kun koko ajan puhutaan työurien pidentämisestä ja työssä mahdollisimman pitkään täysipainoisesta jaksamisesta. Mielestäni työkyky on hyvin merkittävä osa työhyvinvointia. Tähän asiaan palaan tarkemmin asian omassa kohdan käsittelyssä. Sosiaali- ja terveyspuolen säästökohteista kunnon kodin lakkautuminen ihmetyttää. Se ei kerinyt kunnolla aloittaa, kun loppu on edessä. Vanhuksille tyrkätään palveluseteli kouraan ja kehotetaan etsimään uutta hoitopaikkaa. Kuinka monella on mahdollisuus palvelusetelin turvin ostaa asumista, hoitoa, puhtaalta ravintoa yksityisiltä markkinoilta? Kuinka vähävaraisille eläkeläisille turvataan virikkeellinen vanhus ja hoito? Tästä toimenpiteestä halutaan lisäselvityksiä asianomaisilta viranhaltijoilta. Siis kuinka kunnon kodin hoidettavat aiotaan hoitaa ja missä? Positiivisena asiana erittäin suuren tarpeeseen tulleena pidämme satsausta lastensuojelun toiminnan vahvistamisesta 3 työntekijällä. On tärkeää panostaa lasten ja perheiden hyvään tulevaisuuteen. Meillä Varkaudessa maksetaan vielä 90-luvun laman ja 2000-luvun teollisuuden rakennemuutoksesta. Nämä perheiden hyvinvointiin vaikuttaneet tapahtumat ovat jättäneet jälkensä. Siksi 3 työntekijän lisäys lastensuojeluun on erittäin tervetullut panostus perheiden tukemisen ja hyvinvoinnin lisäämiseen. Sivistystoimen alueella oppilaiden vähentyminen tuo edelleen muutospaineita koulurakenteiden muutokseen. Toisen asteen koulutuksen siirtyminen Savonian ja Säkkyn kanssa samalle alueelle mahdollistaa yläasteen koulutuksen siirtymisen Kuoppakankaalle. Minun muistin mukaan tämä on yksi suurimpia koulustrategian muutoksia, mitä tähän mennessä on tehty. Siirtyminen yhteen yläkouluun vaatii myös sen, että Kuoppakankaalle rakennetaan uusi alakoulu. Tämä rakennushanke on tarpeen, jotta oppilaille ja opettajille saadaan hyvät työskentelytilat. Toisaalta kouluinvestointi tulee tarpeeseen myös uutena työllisyyskohteena. Esiopetuksen siirtäminen kouluihin on toiminut hyvin ja toivomme, että kaikki esiopetusikäiset voitaisiin siirtää alakoulujen kanssa yhteisiin tiloihin mahdollisimman nopealla aikataululla. Missä aikataulussa tämä olisi toteutettavissa
ja mitkä ovat tämänhetkiset esteet. Urheiluseurat palaavat vuoden kokeilun jälkeen tilavuokrien maksajiksi. Nyt otetaan taas takaisin käytäntö. Seurat pääsevät taas maksamaan tilavuokria ja anomaan tilavuokrien avustusta. Tähän on jo totuttu ja opittu. Ei siinä niin kauheita varmaan tapahdu. Kävärirättihalli sai lisää elinaikaa. Tosin sitten ajetaan 100 000 € säästöjä, mikä ei voi olla näkymättä sen toiminnassa ja aukioloajassa. Suurena huolenaiheena alkaakin olla, kenen kannattaa enää viedä lastaan jääurheilun pariin, jos maksut entisestään vain nousevat. Jo nyt monet vanhemmat tekevät runsaasti talkootyötä lastensa harrastuksen eteen ja vähentääkseen omia maksuosuuksia. Alaluokkalaisten koulukyyditysrajoja ei sittenkään muuteta. Ne pysyvät nykyisellä tasollaan ja se on hyvä asia. Koulumatkan on oltava turvallinen. Vielä kun saataisiin tuon Jäppilänteen kaikilta osiltaan turvalliseksi niin pienten koululaisten kuin suuren rekkaliikenteenkin kannalta, ennen kuin siellä tapahtuu mitään korvaamatonta. Todettakoon, että Jäppilänteen kevyen liikenteen väylä ensisuunnitelma taittaa pian viettää 30-vuotisjuhlaansa. Mutta edelleenkin se puuttuu sieltä. Teknisen toimen osalle kaatuu taas päävastuu henkilöstön ja korjaussäästöjen saavuttamisesta. Omaisuuden kunnostaminen siirtyy taas vuosina eteenpäin. Korjausvelan kasvaessa henkilöstöä pyritään vähentämään. Herääkin kysymys, onko kyseessä määrätietoinen kiinteistöjen kunnossapidon, siivouksen, huoltoon sekä ruokapalveluun liittyvä pitkäaikaissuunnitelma tehtävien ulkoistamisesta. Tähänkin toivomme vastausta henkilöstöstrategian ja työhyvinvoinnin näkökulmasta. Mielestäni näiden tehtävien ulkoistaminen kaupungilla ei ole varaa siihen. Teknisen toimen ja siihen liittyvien kaupungin yhtiöiden työllistämiskohteet ovat olleet pitkän aikaa parhaita, mitä kaupungin organisaatiosta löytyy. Ja ne ovat osaltaan sen myös parhaiten hoitaneet. Siitä kiitos heille. Vasemmistoliiton ryhmän puolesta haluamme kiittää kaikilla, mitkä ovat toimineet yhdessä meidän mukana ja yhdessä rakentaneet tätä kaupungin talousarvioa. Kiitokset virkamiehille, kiitokset lehdistölle ja kiitokset lehteriyleisölle, kun jaksavat olla mukana. Toivomme kaikille rauhallista joulua ja parempaa uutta vuotta. Kiitos. Perussuomalaisten valtuustoryhmän valtuutettu Tiina Grönlund. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät kuulijat. Vuoden 2015 talousarvio ja taloussuunnitelmakirja ei ole enää niin utopistinen kuin viime vuoden kirja oli. Iloksemme huomaamme, että niitä asioita, joita olemme pitäneet esillä, on otettu toimenpidelistoille. Laiva kääntyy, vaikkakin hitaasti, oikeaan suuntaan. Tässä muutamia mainitakseni. Vahvistetaan kuntalaisten osuutta ja ennaltaehkäisevällä toiminnalla pyritään lisäämään kuntalaisten hyvinvointia ja edistämään terveyttä. Kuntalaisia pyritään saamaan mukaan vaikuttamaan palvelujen laadun kehittämiseen kehittämällä edelleen palautejärjestelmiä. Peräänkuuluttamamme kuntayhteistyö mainitaan jo useammassa strategiassa. Syrjäytymisvaarassa olevia perheitä pyritään saamaan toimintojen piiriin. Esimerkkinä Soisalo-opisto järjestää syrjäytymisuhassa oleville perheille kursseja. Olemme kantaneet suurta huolta Varkauden kaupungin lastensuojelutyön laadusta. Nyt lapsiperheiden sosiaalityöhön on suunniteltu lisättäväksi lisää resursseja. Perussuomalaisten esittämiä asiakastyytyväisyyskyselyjä ei kuitenkaan edelleenkään näytä olevan. Asiakastyytyväisyyskyselyt ovat tärkeitä mittareita ja suunnannäyttäjiä toiminnan kehittämiseksi. Elinkeinoasioissa on havaittu useamman tukijalan tarve. Taloussuunnitelmaan on kirjattu elinkeinorakenteen monipuolistaminen. Nopeammin tuloksia saadaan olemassa olevien
olevien PK-sektorin yritysten toimintaedellytyksiä parantamalla. Kaupungin on hakeuduttava entistä tiiviimpään yhteistyöhön jo olemassa olevien yrittäjyyttä tukevien paikallisjärjestöjen kanssa. Taloussuunnitelmaan on myös kirjattu kaupungin konsernirakenteen ja konserniohjauksen kehittäminen siten, että omistajaohjausta tytäryhtiöissä ja kuntayhtymissä kehitetään. Tähän toivomme myös suurempaa avoimuutta. Tällä en tarkoita suurten liikesalaisuuksien paljastamista, vaan sitä, että päättäjillä on tosiasiat tiedossa asioita päätettäessä. Myös johtosääntöjen uudistustyö on otettu listalle. Yritimme maaliskuussa 2013 saada johtosääntöihin muutosta, mutta aika ei ollut silloin vielä kypsä. Onneksi tässäkin on mieli muuttunut. Kaupunki kärsii edelleen siitä, ettei korjausliikettä ymmärretty tehdä hyvinä aikoina. Rakennemuutokset kaupungin organisaatiossa tulee tehdä, ettei nousun eväitä syödä etukäteen. Harkinnanvaraisen valtionosuuden korotus 1,65 miljoonaa euroa tulee käyttää harkiten. Tukea ei ole tarkoitettu kulissien ylläpitoon, vaan lakisääteisiin palveluihin. Yhtenä epäkohtana mainittakoon kuntatyöntekijöiden suuri osuus päätöksentekijöissä. Tämä on omiaan hidastamaan vaadittavien leikkausten tekemistä, koska toimenpiteet tulisivat koskemaan kipeästi juuri heitä. Olemme ilahtuneita siitä, että perussuomalaisten ideat ovat alkaneet toteutua ja tulemme tulevaisuudessakin esittämään rohkeita, uudistushenkisiä toimenpide-ehdotuksia kaupunkimme eteenpäin viemiseksi. Ja lopuksi toivomme kaikkien valtuustoryhmien osallistuvan kaupungin talouden tervehdyttämiseen vaativalla vakavuudella. Perussuomalaisten valtuustoryhmä toivottaa rauhallista joulua ja hyvää pöhinää vuodelle 2015. Keskustan valtuustoryhmän puheenvuoro valtuutettu Esko Ruuska. Arvoisa puheenjohtaja ja hyvät läsnäolijat. Päälinjauksia tuossa vähän kirjoiteltiin ylös ja mitä tässä muutamia on. Enää ei monta tuntia puhua. Tuossa ensimmäisenä on tuo kuntarakenneselvitys ja tuo sote, se taisi mennä pikkusen meitä sekaisin tai virkamiehiltä tuntuu maailmalla, kun ei olisi tämän sotkeen niitä. Sitten tämä Varkauden kaupungin naapureina, niin tämä uskottavuus taas on täällä vähän kärsiä, kun ei meidän pitää tosiaan suottaa asioita kuntoon, jos me mennään näin naapureiden kanssa pärjätä. Tämä totellinen sotehan selviää vasta 2017, jos minä olen ymmärtänyt, kun sitten näen, että minkin verran suotta ei ole vielä siitä tietoa. Uhraantumista voidaan päättäjiltä ja luottamushenkilöiltä ja työntekijöiltä siitä, että saadaan tämä talous tosiaan nousuun. Jos meinataan tosiaan koulu jossain kunnolla. Me ollaan kyllä positiivisia, se unohtui tuossa alussa sanomaan, että Matti asia puhutaan sitten kun arvoitaan. Tuosta henkilöstön osalta minä sen verran, jos minä oikein kautta palkkamenot nousuu, niin taisivat tullakin salkussa, vaikka porukka vähemmän. Tuolla sellainen korotukset normaalisti olemassa. Tilikauden tulokset on sen verran hyvä, jos niin suohaan nousemaan, kun otetaan huomioon nämä velkamäärät ja muut. Vaatii niin tekemisen meininkiä. Tämä vuosi-ilmoitus on hyvä, sillä pistää nämä lomat ja muut tietää nyt, että jokainen pitää ajallaan nämä lomat. Jos minä olen oikein ymmärtänyt, niin tämä tullut käytäntöön. Tämä on vain sikäli huono, että me valtuutetut eivät tilvelvollisia, mutta muut ovat. Tuosta tarkastuslautakunnasta, niin kun silloin kun näitä maakuria kävisi, että nämä asiat tulisi luottamushenkilöille tietoa, eli että pystytään ajan tasalla näistä asioista. Niin kuin jossain yrityksissä ja muuta on näitä palaveria useampia ja suohan tarkastuskunta tietoa, se olisi hyvä asia. Tässä on tämä sitten tämä
yleishallinto tänne on kirjannut, se olisi 2 miljoonaa, aikaisemmin karsitaan nyt 1,4. Se on hyvä, kun suojeltiin sitä köyhää apua, vai millä nimellä se kulkee. Tämä työllisyysyksikkö on sikäli hyvä ja mahtava toiminta, kun siinä on vaan oikeita sitoutuneet henkilöt vetämisessä. Koulutuksella me suohaan sitten, kun koulutuksella sitä pitää enemmän suohaan meidän ihmisiä ja nuoria, sitten ne saa vakituisen työpaikan ja muita. Toivottavasti näistäkin joku työpaikka vakituinen herkenee kotista ja koulusta aseyhteisö lähtöä se into ja muuta. Onko kaveri innokas ja kaverit, nämä nuoret, niin mukulat, niin opiskelee. Siitä se on kaikki kiinni. Tässä Navidaksesta sen verran voisi sanoa, että nyt on ovet tulleet puhaltamassa nähdä, että puhaltaako ne ihan oikeasti suuntaan sitten, että ei ole vastattu. Sosiaali- ja terveyspuoli. Siinä varmaan on vielä raja-aitia murrettavana, toivottavasti ne suohaan kaikki, koska se on iso puoli, että suohaan omaksi sielläkin pelittämään. Tämä on yksi huolenaihe Varkaudella, tämä huostaanotetta, mutta on valtava rahasumma siihen, että kotivastuuta asiallisesti kouluaikaa, niin paljon kaivataan siitä, että suohaan tämä homma pyörimättä ei mene noin valtavat summat noihin huostaanottoon. Vähän pintapuolista ja sivistyspuoltakin teijät ihan yksipuolisesti. Toiminnan ympäristöt ja tämä Pro-koulu, meillä on tarkoitus siihen yhteen yläkouluun ja toivottavasti myös siinä onnistunutta ja sitten näitä painopisteitä, jos mä oikein ymmärsin. Nämä on ihan ok, ei siinä mitään. Jatketaan tällä mallilla. Sitten on tämä tekninen toimi. Minä tuossa törmäsin tähän puun lisämyyntiin toivottavasti ja sillä puita riittää, että jos se 2 vuotta niin mun kaupunginjohtaja lupasi tätä lisähakkuuta vaan tehdään. Se nimittäin vuotiin tuo puumäärä, kun on kaikki 64 hehtaaria aukkoa siitä. Mä 50-100 tonnia hoitopullu, että se ei puuttuna tule sekään. Semmoista hertapakkoa. Ja maa- ja vesialueet. Nämä rantatontit, minä ilokseni huomasin, että meilläkin jotain rikkauksia. Nämä on kaikki siellä meidän alueella. Ei minun, niin kun Siperiasta tuli se metsurimiesohjelma, niin se venäläinen sanoi amerikkalaiseen, minä hallin, en tiedä mitä hän Poltin olisi sanonut. Se tuli hiljattain sieltä. Niin, tämmöistä, niin, toivottavasti huomataan sitten sekin tuon puolen pitäjä huomioon, että sielläkin jotta on kääntyy myös teknisen toinen puolen. Minun on pienessä päässä, minä en tiedä, annatko sinä mulle vastauksen sitä keskuskeittiön varavoimalasta, kun siinä naapurissa tuntuu olevan se varavoima ja onko se kelvoton ja muuta, miksi siihen pitää, jos se on siinä 20 metrin päässä, niin uusi tehdä, kun se Eiserin kerta pyöritti, niin eikö se pyöritä tätäkin. Ja jos siitä voit antaa semmoisen vastauksen, se tyydyttää minulle. Tämä Soisalun työterveyspuoli, niin se on toiminut esimerkillisesti, kun se vähän on retuperällä silloin, eikä ihan vaan esimerkillisesti lyhentänä asioita. Siinä meillä on mallia. Ja aluelämpöhän on pelana kanssa hyvästi, se on maksanut ne osuutensa ja muut, niin ei ole mitään siinä. Tulotaskelma tasen näyttää kohtalaisen hyvää, kun meillä on se köyhä apu, mikä on, niin sen jotenkin ihan päästi niin hyvää, se muuten on sen verran enemmän minusta. Joo, ja sitten mikä puhuukin näistä tytäryhtiöistä, niin se on hyvä, että niistä tosiaan ja sitten raportoida ja päästään alussa, minä en käykään niistä sen enempää. Lopuksi keskusta haluaa ryhmä toivottaa kaikille sidosryhmille ja kaikille hyvää joulua ja työn täyteistä ensi vuotta. Jos ei ole työtä, niin ei ole mitään hyvää.